Tervetuloa taas mun vastaanotolle pitkän tauon jälkeen. Tässä on ollut elämässä vähän kaikenlaista pientä. Ja sen takia aikaisemmin tämä hoitoketju, joka meillä oli, niin piti valitettavasti katkaista. Se, että ollaan oltu näin pitkään näkemättä toisiamme, tarkoittaa myös tietysti sitä, että myös siellä sinulla on varmasti asioita, jotka sä haluat mulle kertoa tai jotka sun olossa, tilanteessa, elämässä on ehkä muuttunut. Ja mun tehtävä on nyt kuunnella, kirjata vähän ylös sitä, että mitä sulle kuuluu. Ja lähdetään ihan oikeastaan näillä perinteisillä kysymyksillä liikenteeseen. Elikkä nimi ei ole ilmeisesti muuttunut mihinkään. Ja ikä nykyään. Musta tuntuu välillä, että vuodet menee kuin kuukaudet. Kuukaudet menee kuin viikot. Ja viikot menee kuin päivät. Eli ikä. Syntymäaika. Molemmat käy. Kotiosoite. Toi me voidaan skippaa. Toikin me voidaan skippaa. Toi. Tuo. Onko tällä hetkellä mitään säännöllisiä, tai oikeastaan ei silläkään ole varsinaisesti nyt väliä. Käytätkö tällä hetkellä lääkkeitä? Kuinka monta tuntia yössä nukut suurin piirtein? Koska näit viimeksi painajaisia? Ja mitä ne painajaiset koski? Asiaa tai paikkaa tai ihmisiä tai eläimiä tai hirviöitä tai elokuvia tai sarjoja tai... Okei. Mä näin itse asiassa yönä eräänä painajaista, jossa kävelin metsässä. Ja mä näin siellä todella kauniin tai komean metsäkauriin. Ja kattelin sitä kaurista siinä jonkun aikaa, kunnes sitä kauris sitten kääntyi katsomaan muhun päin ja sanoi, että tule tohtori Uni tänne. Mennään yhdessä tonne metsään. Ja mä siinä hetken aikaa mietin, että pitäisiköhän mennä vai jättää menemättä, mutta menin kuitenkin. Ja tästä sitten kehkeytyy kaiken. No, ei mietitä. Keskitytään tähän hetkeen nyt. Mitä harrastuksia sulla on tällä hetkellä? Laitetaan sivu 2 tuosta. Ammatti. Opiskelija. Työssä käyvä.
vähän epämääräinen kysymys, mun mielestä todella typerästi muotoiltu sillä lailla. Mitä sä teet tällä hetkellä? Teetkö sä et mitään? Omia juttuja, töitä, opiskelet? Mitä sä teet tällä hetkellä? Joo, katsotaan tuosta vielä noin muutamat pakolliset kysymykset, millä mä pääsen vähän kiinni. Miltä? Tämänkin voisi muotoilla vähän toisella tavalla. Millaisena koit koronapandemian ajan? Omin sanoin. Tässä ei ole mitään valmiita vastausvaihtoehtoja. Millaisena koit koronapandemian ajan? Samoin. Siinä taitaa olla tämänhetkiset. Siinä taitaapi olla, joo. Hyvä. Onko sinulla tällä hetkellä jossain päin kroppaa särky- tai kiputiloja, tulehduksen tunnetta tai refluksimaisia oireita tai jotain muuta vastaavaa kiusallista vaivaa, josta sä haluaisit kertoa? Hyvä. Nyt sitten tästä päästään seuraavaan vaiheeseen. Elikkä nyt sun ainut tehtävä on kertoa mulle, mitä sinulle tulee mieleen seuraavista sanoista. Mä rupean luettelemaan niitä täällä järjestyksessä ja kirjailen sitten ylös sitä mukaan, kun vastaat. Kala. Ämpäri. Serla, rulla. Vesihiisi, sihisi hississä. Kengurun selässä istuva papukaija. Stephen King. Taru Sormusten herrasta. Ystävyys. Sota. Tähdetön taivas. Uneton yö. Ja jalkapallo.
ei kannata välittää siis sen enempää. Mä ymmärrän, että nämä saattoi jotkut olla vähän sellaisia sanoja, joista ei välttämättä ymmärrä ihan asian yhteyttä, mutta usko pois, nämä on kaikki hyvin tärkeitä. Mä haluaisin, tässä katot, jos sua ei haittaa, että mä vähän kosken suun tähän silmän viereen, mä katon. Tämän aikaisemman vastauksen perusteella, mitä sä sanoit, että sä nukut. Ja kireyttä täällä. Katson miten toi. Niska ainakin aivan jumissa. Pitkät niskalihakset. Hyvä. Ei mä ajattelin vaan, että sen enempää. Sehän on vähän hassua, että mä kysyn siinä kohtaa, kun mä hiplaan sun ohjelmaa, että voi eihän sun haittaa, jos mä kosken, koska mä koskisin, niin voi. Tää täytyy tutkia nämä asiat, ja me kuitenkin ollaan jollain lailla enemmän tai vähemmän vanhoja tuttuja, niin nämä kuuluu kaikki tähän kartoitukseen näin pitkän tauon jälkeen. Mulla olisi pari asiaa, esinettä, juttua, josta mä haluaisin tehdä myös muutamat kirjaukset ylös. Vähän samalla tyylillä kuin aikaisemmin näistä sanoista, niin kerro mulle, mitä sulla tulee mieleen seuraavista esineistä. Hyvä. Mä laitan itselläni käteen tämmösen hanskan. Tää ottaa vähän keskittymään. Nyt mä toivoisin, että seuraat tätä sormenpäätä. Sinne minne se menee, niin liikuta silmiä mukana. Joo, hyvä. Molemmat silmät auki. Kyllä. Ootko valmis? Hyvä. Sitten toinen silmä kiinni. Voit laittaa käden eteen tai sulkea, kumpi on mukavampi. Hyvä. Ja valmiina. Ensin vasen silmä. Hyvä, ja sitten oikea silmä. Hyvä. Sitten molemmat silmät auki. Siinä kohtaa, kun näet mun sormen, niin sano hep. Hyvä. Jomman kumman käden sormi. Hyvä. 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 Hyvä.
Piti vaan varmistaa näistä, kun oli tuosta nukkumisesta puhe ja nämä muut asiat, joita mä oon tänne kirjannut ylös. Halusin tehdä tommosen pienen testin tuohon väliin. Kaikki vaikuttaa olevan erittäin hyvin. Mä luulen, että tässä kohtaa mä rupean kirjaamaan näitä asioita kunnolla ylös. Mä päästän sut lepäämään, nukkumaan oikein hyvin. Ja me nähdään sitten seuraavalla kerralla täällä vastaanotolla. Käydään yhdessä tuloksia läpi. Jos koet tarpeelliseksi. Jos et, niin sitten siirrytään suoraan harjoituksiin nukkumisen ja rentoutumisen tueksi. Kiitos, että pääsit tänään paikalle näin valtavan pitkän tauon jälkeen. Ja mä en malta odottaa, että nähdään seuraavan kerran. Kiitos ja hyvää yötä.